opettajaksi ekaksi opiskelin, mutta sitten tajusin sen, että mä haluan tehdä jotain enemmän niin kuin ihmisten, vaikka onhan siinä lapset opettajaurassakin, mutta niin kuin enemmän vielä niin kuin asiakaslähtöisempää työtä ja sitten sellaista, missä mä voin niin kuin itse vaikuttaa mun työllä mun niin kuin tienaamiseen ja missä mä näen niin kuin mun työn jälkeni vielä niin kuin selkeämmin. Joo, mä käydään miehen kanssa yhdessä treenaamassa kuntosalilla. Kesäisin pelataan golfia. Ja sitten meillä on semmonen pikku valkoinen karvapallero, bison koira, niin hänen kanssa sit lenkkeillä aika ahkerasti. Hän on aika semmonen ADHD, niin tarvii paljon hänkin. Niin siinä paikkaa tämmöistä niin kuin liikunnallista on mun harrastukset. No sitä, että niin kuin pääsee urassa eteenpäin, että vaikka niin kuin, näkee vielä niin kuin selkeämmin sen niin kuin oman polun, mitä on tullut ja pääsee niin kuin huomaamaan sen kasvun, mitä on tapahtunut. Haluan kehittyä koko ajan paremmaksi, se ei nyt lopu ikinä, koskaan ei voi osata liikaa. Ja odotan sitä, että niin kuin saan tehdä tätä työtä niin kauan, kun mä näen, että se on se, mitä mä haluan tehdä. Kerran oltiin toisen välittäjän kanssa, ei meidän firman, odottamassa, niin kuin meillä oli samassa kohteessa yksityisnäytöt sovittu ja hän odotti siellä niin kuin alaovella. Hänellä oli vaan niin kuin kassiolalla ja näin, että ei ollut tietenkään mitään niin kuin kylttiä, että olen välittäjä ja näin. Niin hän luuli, että mä oon asiakas ja mä luulin, että hän on asiakas ja ruvettiin niin kuin viemään toisiamme asuntoa kohti, kunnes sitten tajuttiin, että että sullakin on täällä myynnissä, että ehkä meillä tulee omat asiakkaat. Vaatii siis pitkän pohjatyön ja sitkeän ja just se, että niinku se tulos näkyy vasta niinku ehkä myöhemmin. Mutta mun mielestä vaan rohkeasti, jos yhtään kiinnostaa, että tämä on kyllä semmoinen ala, missä niinku oppii ihan älyttömästi ja niinku kasvaa ihmisenä ihan todella paljon. Et jos vaan on niinku sitkeyttä ja rohkeutta ja niinku halua, niin tää on aivan ihana ammatti. Meidän sekava perhe. Siis meitä on täällä niin kuin laidasta laitaan, että on nuoria ja on vanhempia. Osa on mullekin niin kuin äitihahmoa ja isähahmoa, sitten on tommosia niin kuin veljiä ja tommosia niin kuin siskoja ja näin. Et me ollaan kyllä niin kuin, ollaan sekava seurakunta, mutta niin kuin aivan ihanaa, että me ollaan niin kuin, tehdään yhteen hiileen ja opitaan toisiltamme ja välillä ilveillään, mutta sitten niin kuin kuitenkin tiedän sen, että kaikki niin kuin tarkoittaa ja haluaa toisilleen vaan pelkkää hyvää. Että niin kuin, en vaihtaisi mihinkään.